Pääsiäismietteinä pitkänä perjantaina 2010. Aivan kuten valkeus ympäröi talvea näillä hangilla, jotka nyt ovat sulamassa aivan kuin kristikunnan ja ihmiskunnan oikeudet rajattoman maahanmuuton ja islamistien puolikuujumalien palvelijoiden erilaisten naurettavien vaatimusten edessä jopa YK:ta myöden, niin aivan samoin on käynyt myös Suomessa. On harvassa ne puut, jotka pystyvät suojaamaan itsensä kylmyydeltä, jotta tarkenevat myös talven kylmyyttä vastaan. Halkeamatta, repeämättä, kuolematta. Tämä kansakunta on nyt altistanut itsensä pakkaselle, toisin kuin nämä koivut, salliessaan rajattoman maahanmuuton lähettiläiden Demla-mafian, entisten KGB-lehmien ja hyysärien ottaa ohjat käsiinsä ja ohittaa perusoikeudet Suomessa ilmaisun ja sananvapauden suhteen. Julkisuuden henkilöistä ja heihin rinnastettavista tahoista virkamieskuntineen on tehty aivan kuin näistä Mustan Afrikan rummun paukuttajista pyhiä lehmiä keskuuteemme. Aivan samoin tapahtui Jeesus Kristuksen aikana Rooman valtakunnassa, jolle on keisarin patsas ja sille kumartaminen oli pyhä lehmä ja sitä kohtaan kohdistettu epäkunnioitus, aivan kuten Jeesus Kristus kieltäytyi palvomasta vääriä jumalia ja tunnustamasta keisarin jumaluutta, johti aivan kuin Seppo Lehdolle tänä päivänä kansankiihotus, jumalanpilkka ja kunnianloukkaus syytteisiin ja tuomioihin, joita ei enää tänä päivänä, ei edes noitakäräjien jälkeen, voisi kuvitella tapahtuvan. Mutta totuudellahan ei ole Suomessa sijaa sen enempää kuin lumella tästä, kun kevät etenee ja päädymme kohti muuten valoisaa aikaa juhannusta. Mutta valkeus voittakoon, oli se sitten juhannuksen vaaleutta tai talven lumen valkeutta. Näissä merkeissä toivon, että Suomen kansa herää ja alkaa taistelun kahdella rintamalla, sekä Jeesuksen Kristuksen nimessä että Barabbaan merkeissä, olkoon se miekka sitten vaikka kuinka verinen. Mutta tällainen peli, mitä nyky-Suomessa jatkuu ja on alkanut tapahtua, johtaa vain viattomien veren vuotamiseen, ja se viaton veri voi olla sinun tai lastesi tai muiden perheenjäsentesi verta, kun rajattoman maahanmuuton lähettiläät syrjäyttävät perusoikeutemme muuhunkin kuin perusturvaamme sanan ja ilmaisun vapauteen. Se näkyy työelämässä, vanhustenhoidossa, lapsilisissä, toimeentulossa ja kaikessa liikkumistamme myöden. Et voi olla enää tulevaisuudessa varma, että voit seistä pellon reunassa, kuten nämä suomalaiset koivut, joutumatta kaatamisen vaaraan. Kaatamisen, ei kaatumisen vaaraan, sillä tällä tyynellä ilmalla ei mikään kaadu kaatamatta. Mutta aivan kuten vesi voi tuulella muuttua myrskyksi, niin samoin pitää Suomen kansakunnan nousta myrskyksi ja kaataa nämä rajattoman maahanmuuton lähettiläät keskuudestamme, islamistit, hyysärimafian, demlamafian, eduskunnan vastaavat
persemmatokihokit, joita emme tarvitse keskuuteemme. Pitkän perjantain pääsiäissanomaa teille julisti apostolinne Seppo Lehto, Punikki-Tampereen oikeusmurhan ja Turun hovioikeuden ja korkeimman oikeuden oikeusmurhan uhri, vuosimallia 62, aivan kuin rynnäkkökivääri.